Mä oon Nalle ja mä oon harrastanut derbyä vasta ihan pari kuukautta. Eli oon pari kuukautta sitten ollut alkeiskurssilla ja en oo vielä läpäissyt minareita, enkä myöskään sääntökoetta. Eli mä en oo vielä pelannut ollenkaan itse. Mä oon vasta opettelen luistelemaan, mutta se on myös hirveän kivaa. Mulla ei ole ollut aiemmin ikinä mitään urheiluharrastusta varsinaisesti, tämmöistä niinku pidempikestosta. Derby on siis kiinnostanut mua kyllä jo niinku monta vuotta, mutta sitten meni aika pitkään ennen kuin sai kerättyä rohkeutta siihen, että vois itsekin kokeilla sitä ja ylipäätään, että sai aikaiseksi aloittaa. Mutta se on kyllä ollut ihan hirvittävän hyvä päätös. Mä jotenkin ajattelin, että se olisi aluksi ihan kamalaa, kun ei osaa mitään. Ja kun se on niin pelottavaa aluksi olla rullilla. Ja sitten sen sijaan, että se olisi ollut niinku hirveetä, että ei osaa mitään, niin sitten tajus sen, että on näissä urheiluharrastuksissakin ehkä jotain järkeä, kun on näitä aika kivaa, kun koko ajan tulee niinku semmoisia onnistumisen kokemuksia. Joka kerta oppii jotain uutta ja joka kerta sujuu vähän paremmin. Ja että vaikka olisi kiire ja vaikka olisi stressiä, niin sitten tietää, että nimenomaan sit treeneissä pystyy unohtamaan sen kaiken ja laittaa sen syrjään hetkeksi. Melkein joka viikko pääsee niinku vähän ylittämään itteensä. Yksi iso osa mun mielestä sitä, että minkä takia tää on niin palkitsevaa ja silleen jotenkin kaikin puolin voimaannuttavaa. Vaatii aika paljon se jakso kans, kun oli tottunut siihen, että alkeiskurssilla oli treenien jälkeen aina hirveän hyvä fiilis ja sit piti tottua siihen, että huomasi aika niinku rankasti sit sen, että no ei se välttämättä aina sit kuitenkaan mene niin. Oli siis semmoisia treenejä paljon, että jotenkin tuntui, että ei saanut kaikkea niinku itsestään irti tai sitten, että jotkut niinku arkihuolet, mitkä yleensä ei tuu treeneihin mukaan, niin sit tuli sinne mukaan. Ja sit mulla oli kans jonkin verran on ollut ongelmia mun luistimen kanssa, että varsinkin mun oikeeseen jalkaan on jonkin verran sattunut sen sijaan, että olisi pystynyt keskittymään siihen treenaamiseen ja kaikkeen niin kuin kivaan, niin on joutunut keskittymään siihen, että sattuuko mun jalkaan nyt ja kuinka paljon siihen sattuu ja no mitäköhän mä voisin tehdä tälle asialle ja joudunko mä ostamaan uudet luistimet. Joo, ja sit toi pihti matchaa tähän soffaan ja sit sun niinku haame matchaa ja niinku tää on mietitty. Tarkkaan mietitty estetiikka. Stressi ja ahdistus siitä, että miten ne nyt sit tulee menemään ja että just, että tuntuuko luistimet hyvältä vai ei. Niitä on nyt tosiaan lämpömuokkailtu suuntaan jos toiseen ja toivottavasti se alkaa nyt sit myös auttaa. Oletko sä sinappia? Saako sitten viikolla tästä, kun se on marinoitu? Totta kai. Joo. Kyllä kaikilla riittää sitten. Hei, tää on hyvä. Ehkä. Yes. Ollaan siis leipomassa Cake and Skatea varten kakkuja, tai itse asiassa Cake and Skatein jatkoja varten kakkuja. Siellä on keksiä. Ekstra hieno asia on se, että miten turvallinen ympäristö noi treenit on. Et on tosi helppo olla, eikä tarvitse jotenkin miettiä ollenkaan sitä, että miten on tai että mokaileeko siellä tai että kuinka paljon kaatuilee tai mitään semmoista. Mutta ehkä ne suurin piirtein pysyy. Tänään on Cake and Skatein ensimmäinen päivä ja sinne on nyt leivottu ihan urakalla. Mä oon leiponut kans. Ja nyt pitäisi sitten tehdä vielä pari hummusta ja sitten pääsee lähtemään katsomaan pelejä. Sämpylöitä! Lisää sämpylöitä! Aina vaan lisää sämpylöitä! Ja
sitten on 1 banaanileipä. Kohti kauppia. Siellä on toimitsijaruuat. Quick action here, eh? We already have 5 chats. Mä voin kertoa sen verran, kun mä tiedän. Siis mähän en eilen aluksi itekään ymmärtänyt paljon mitään, mutta siis mä pyysin Piiua yhdessä vaiheessa kertoa mulle. Niin sit sen jälkeen mä oon tajunnut vähän enemmän. But another one is on the way and Ellen Wait. Tell me that I'm wrong, don't you tell me that I'm wrong. Looked a little bit stupid, felt a little like you did, I know. Laid my cards across an ocean, drank way too much of your potion, I know. So this study went to meidän people from the workplace.